Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita kissahiekkaa pönttöön. No, sanotaanko nyt näin, että vaikka nyt on muutama suonikohju tai muutama liika kilo, niin ei sen intohimon tarvitse mihinkään kadota. Päivää, hauska tutustua. Voi saakeli. Mitä helkkaria? En minä tiedä. Juorulehdet kirjoittaa usein pelkkää potaskaa. Mikä se sua kukuttaa sillä tavalla? Karvanen seuralainenko? Resepti oli siinä makkarapaketin kyljessä. Siinä on niinku tommoset pippurijuustoa ja sitten arvaa mitä kuule, olutta. Mun olisi pitänyt heti arvata, kun Tanja kävi kertomassa siitä sun väkivaltaisesta käytöksestä, että jotain pahaa tulee vielä tapahtumaan. Miksi mä ylipäätään tänne tulinkaan? On silti hyvä, että et näe minua nyt. Voi hemmetti. Hemmetti. Ihmeellistä marinaa toi sun touhus. Hei, halo. Olis yksi kysymys. Halo. Perhana, mä en kyllä ymmärrä, miksi pitää myllätä ihan toimiva järjestys. Tällä sinä puutu tähän. Olisit sinä voinut kertoa mulle tästä aikaisemmin. Aatella. Sun ajattelematta muuta se on tässä tuottanut ongelmia viime aikoina. Perhana, mieluummin hoitaisit tätä kauppaa yksin. Mulla tän kaiken aloitti. Itse aloitit koko jupakan. On sulla konstit osoittaa se. On mun silti aika vaikea enää luottaa sen puheisiin. Niin. Kai sitä ajan kanssa saadaan jonkinmoinen sopu aikaiseksi. Sä etsit tätä. Mitä tää on? Just mitä sanoit haluaisi mut takaisin. Seuraavassa käänteessä postipoika tuo mulle käteen eropaperit. Vahinko. Niin. Mulla ei ole tapana leikkiä tällaisilla asioilla. Niin se sanoo. Vaikka en mä enää tiedä milloin se puhuu totta, milloin ei. Ja petollinen. Hetken mielijohteesta. Väitti, että se tapahtui vahingossa. Kyllä naiset voi. Ne pystyy mihin vaan. Vähemmästikin tulee vaino harhaiseksi. Meinaatko, että saisit jotain irti siitä? Kato sitten, ettei se tuu tänne taakse. Että semmoista peliä. Ole sinä hiljaa, kun et pysty muuta kuin valehtelemaan. Mä halveksin sua. Ja sitä, miten sä toimit. No mitä sä siitä suottaa? Etkö johdattanut? Turhan se on enää hurskastella. Kun se maito jo maassa litratolkulla. Kyllä sä autoitkin. Sainpahan tietää, mikä on totuus tässäkin asiassa. Turha tässä on enää elätellä mitään toivoa jatkumisesta. Mutta ainoa mahdollisuus. Mä oon miettinyt asioita. Mä oon miettinyt sellaista, että avioliiton peruskivet on luottamus ja rehellisyys. Ja kun niitä ei oo, ei oo enää avioliittoakaan. Se on ohi nyt, Ulla. Ihan niin kuin sä halusit. Kysymys ei ole halusta. Se tilaisuus meni ohi jo vuosia sitten. Mä rakastan sua ihan yhtä paljon kuin ennenkin. Ullan kanssa tää homma on loppu. Itekö ammuit? Näytäkis 6:20. Terve. Kyllä mä osaan itekin viedä, kiitos vaan. Me ollaan asumuserossa, ei sun tarvitse enää mua holhota. Kuule sinun ystävällisi. Ite aloitit! Siis mitä? Tässä on nyt varmasti väärin käsitys. Me ei missään tapauksessa lopeteta sen lehden tilausta. Niin, mutta seuraava numero ilmestyy vasta huomenna. Minäkin sitä tässä odottelen, kun olen vähän antiikkimiehiä. Näkemiin. Oliko tuo nyt oikein kohteliasta? Miten sä voit sanoa, että se lehti ei ketään kiinnosta, kun asiakas nimenomaan sitä lehteä kysyä? No ei, onneksi. Aha. Hyvää päivää. Niinkö? No onneksi olkoon. Kyllä mä vähän semmoista ounastelinkin, mutta et se tapahtui sitten näin äkkiä. No mitenkäs sä sait sen liekin taas roihuamaan? No sille pohjalle on hyvä rakentaa. Uutiset tulee. Voisihan se voi leipä mennä. Ole sinä siinä. Lepäily mä oon, mutta koville ottaa. Meinaatko? Pystyisikö sä sit tekemään jonkin aikaa mun vuoroja? Se tuntuu niin kuin kaikki koko ajan tuijottais mua. Onko näin? Ehkä ne ei ole lukenut sitä lehteä. Älkää nyt! Se lehtijuttu ei ole totta. Oikeesti mä oon romanttinen ihminen. Tämmöntyötä ei ole ollut. Ei Marin eikä kenenkään muukaan kanssa. Ne lynkkaa mut. Entiset fänit. Oi ei. Yksi asiakas uskaltautunut sisään koko päivänä. Miltä siellä näyttää? Tässäkö on pienen ihmisen oikeudet? Niinkö se on, että valhe voittaa? Mä sentään lähetin kirjallisen oikaisun sinne lehteen. Niin. No millä mä todistan, ettei mulla ollut mitään sutinaa sen hemmetin Marin tai kenenkään muukaan Naikkosen kanssa? Mites asiakkaat? Olis kiva päästä töihin ilman, että saa turpaansa. Kauankohan siihenkin menee? Kaunottareista Stellans irtisanoo mun yrittäjäsopimus. No sulle tota virtaa riittää. Hei, mikset sä ite rupee Stellans yrittäjäksi? Nonni! Tää puoti on nyt kiinni, eikä aukene ennen kuin uusi yrittäjä löytyy. Joo. Se oli semmonen kuulas syyspäivä. Aivan varmasti muistan, että syksy oli. Saman tekevää. Olkoon sitten kevät. No joka tapauksessa siitä on pitkä aika. Tää kauppa on suljettu.
Kuka siellä rymyää? No, mitäs täällä toraillaan? Kuule, kun asia on niin, että Ismo aikoo ostaa Stellansin. Niin tai on varmaan jo ostanut. No ainakin puoti menee kaverille. Ja Ismonhan se kauppa alun pitäen olikin. Terve! Missä se uusi kauppias luuraa? Ei sitten onnistunut. No, eikö se tiedot sieltä rekisteristä poistu aikanaan? Kiitos. Oli se edes kahvia, niin vähän piristyisi. No ei se ainakaan tilannetta pahentaisi. Mä oon pahoillani. Sä menetit työs mun julkispelleilyjen takia. Kyllä se kismittää. Mä menetin kaupan parin perättömän lehtijutun takia. No, onneksi mulla on sentään talotaikurit. Ei vai? Mutta ei me lannistuta. Seppo Talasmaa. Niin? Aha. Kiitos ilmoituksesta. Ai! Ootko sä saanut jo uuden työpaikan? Vanha kettu. No, mutta sehän on hienoa. Sittenhän Salla ja minäkin saadaan pitää työpaikamme. Kyllähän mä sen tiedän. Se on sitä bisnestä. Itteenihän mä saan vaan syyttää siitä, että on työtön. Mitäs menin hillumaan sinne julkisten kikkereihin? Totta. Meidän kahden ei tarvitse nyt sitten taistella. Ehkä se on parempi, että me ei tehdä samoja vuoroja. Asiakkaatkin kärsii meidän huonoista väleistä. Haloo, onko ketään? Kotona. Joo. Ja viimeinen niitti oli se naapurista tulviva lihapullan tuoksu. Ukuttelemana siihen entisen kotiove eteen. Muistin, että enhän mä enää koskaan kävele valmiiksi katetun ruokapöydän ääreen. Ei, hemmetti. Me ollaan terveitä miehiä, meillä on työtä ja katto pään päällä. Kai me nyt osataan yhdet lihapullat värkätä ilman hameväen apua. Sipulikeitto jauhe pussinsa. Hei! Hei. Eikö me just sovittu, että pärjätään ilman naisia? Huomenta. Pitkästä aikaa. Johtuu varmaan niistä lihapullista. Se on pakko. Meikäläiselle on mitään mielenkiintoa ruveta virittelemään uusia suhteita. Sinä se vaikutat jotenkin naisen kipeältä. No mitä sitä nyt lyömään hanskoja naulaan kesken kaiken, jos kerran on haku päällä? Kunhan suuntaat sen aamurin nuoles kohti vapaita markkinoita. Pärjään. Joo, mä muistan kyllä. Terve. Talo tarjoaa. Juu, se on vähintä, mitä me voidaan tehdä, kun mun vaimo ei eilen ollut oikein palveluystävällinen. Tyyris maku. Ai sieltä tuleekin Ismo, ystäväni ja naapurini. Tulepas tänne. Tässä on, mehän ei olla kunnolla esittäytynyt, anteeksi, Seppo Taalasmaa. Ismo Laitela. Kyllä. Niin, tää Ismo on varsinainen viherpeukalo. Ismo. Samoin, kiitos. No siitä lähtien, vaan miten sä muuten luulet naisia saavas? Puhemiehenä. No kyllä se vaan sopii! Ei minua noin sinun naisasiat niin kovin kiinnostakaan. Hyvä! Haluatko tosissas tietää? Mä tulit se tarkistamaan, että mä vaan ahdistelen naispuolisia asiakkaita. Sano muuta. No mä lupaan, että mä en enää puutu sun naisasioihin. Ai jaa. No voi. Se on vähän kiusallista. Varsinkin kun tietää, mitä sä Paulasta ajattelit. Ihan varmasti löytyy. Vapaa ja kunnollinen. Ei, tuore korvapuusti ja lasi kylmää maitoa, se on hyvää. Päivää, isäntä. En mä nyt sano mitään, mutta mitä olisi tämmönen punainen? Naisellinen nainen ja fiksu. Höpö. Eiku hei, mä keksin. Kissoista. Kissa. Paavo. Eikä siinä mitään taitoa tarvita. Hurttia huuboria peliin ja pilkettä silmäkulmaan, niin... Miten meni? Taisi olla mukavaa. Pääsitkö saatille? No niin, siitä se lähtee. Mä arvasin. Otetaan sille. Toivottavasti mä en loukannut sun tunteitas. Niinkö meinaat? Istuhan alas ja rentoudu. Tässä olisi alkajaisiksi. Ajattelin, että pidettäis poikamies ilta. Mentäis vaikka ravintolaan, jos sieltä tarttuisi joku mukava vonkale koukkuun. Ei tarvikaan. Sitten otetaan käyttöön suunnitelma B. Pistä silmät kiinni ja ole siinä ihan rentona. Valmistaudu rentouttavaan yllätykseen. Silmät kiinni. Se on hyvän tuoksuinen ja lämmin. Ei varsinaisesti aluksi saattaa tuntua vähän oudolta, mutta sit alkaa rentouttamaan. Silmät kiinni. Kaurapussi. Lievittää kipuja ja rentouttaa. Äitivuori sanoi, että mikään ei auta kihtiin niin hyvin kuin tuo. Ja sitten katsotaan nauhalta vuoden 95 Lätkän MM-finaali. Miltäs tuntuu? No mä olisin tehnyt sen just tänään. Siinä ei ole mitään vikaa. No en mä nyt kuitenkaan mikään invalidi ole. Lakkaa sitten käyttäytymästä niin kuin mä en osais hoitaa hommiani. Minä teen sen heti, kun sinä lopetat tuon holhoomisen. Minä en mitään palvelusta pyytänyt. Äläkä sinä yritä saattaa mua kiitollisuuden velkaan. Mikäs nyt noin naurattaa? Näkyy erityisesti pukevan häntä tämä avioero, kun noin naurattaa. Naureskeli, niin kuin avioero olisi parasta, mitä silloin elämässään sattunut. Miehet joutuu aina kärsimään.
Hemmetti, täällä mäkin vaan pyörin sun nurkissa sillä aikaa, kun Ulla on yksin siellä isossa asunnossa. No enkä mä sitä nyt myydäkään voi. Ha, ne ajat on olleet ja menneet. Jos tulit tänne äitiäs puolustelemaan, niin turha vaiva. Jaa, kaiken sen jälkeen... Se tuntuu jotenkin aika rajulta. Ehkä olisi parempi unohtaa koko episodi. Joo. Mentäskö jo? Tässä olisi pääruoka. Ja tässä olisi sitten salaatti. Niin, en minäkään, koska se ei ole totta. Ei sinun olisi tarvinnut ruveta niin pitkästi loruilemaan. Tai ainakaan vetää minua niihin satuihin mukaan. Mutta minkä sä tunteides voit? Täh. No ollaan. Se kuulostaa hyvältä. Ai, sä oot leiponut. No eikä sitä nyt ääntä kokonaan tarvitse pois laittaa. En minä oo sua täältä minnekään ajamassa, mutta tämähän on sentään minunkin koti. Minkä takia sä oot nykyään aina niin kireä? Tota vahtimista mä en justiinsa siedä. Se on parempi, etten jää tänne ärsyttämään tota siskoas. Mutta etkö sä sanonut, että mun pitää jättää ne harrastukset kokonaan? No se on selvä se. Pojalla on treffit. On se hieno. Olla elämää. Taisi mennä vähän filmi poikki. Ai jaa, en mä huomannut, että se olisi ollut laiska. Toivottavasti saat ahkeramman tilalle. Et sä kauan jaksa tätä puotia yksin pyörittää. Huomenta, kauppias. Juupa juu. Oikein kuorsauksen kerran. Miten sua nyt sillä tavalla väsytti? Vai onko täällä kaupalla niin hiljasta, että väkisin menee silmät kiinni? Ai, sulla oli semmonen yö, ymmärrän. Et sä nyt vetä sittes ihan piippuun tän kaupan kanssa. Hankin nyt äkkiä se apulainen. Ihan heti. Ja jos olis, niin kertoisit mulle. Minä vai? Ei mua mikään vaivaa. Tuolla vaan kökötin pää alaspäin hajulukon kimpussa. Mut kuule, sun pitäis saada se miehis nukkumaan paremmin. Kai sen on, kun pistetään apulainen pellolle. Ai sä et tiennyt? Heti avajaisten jälkeen. Jähäst, mitäs bambumajaa se vävykokelas täällä rakentelee? Oh, joo, hiki päässä ja kiroukset kielellä. Niu, sano vaan, jos tarvii apua. Mitä täällä rymistellään ja ovia paukutellaan? Eikö se mennytkään risteilylle? No mitäs tää nyt on? Karikotan pisti palasiksi. No joo, niin sitä sanotaan, että rakkaudesta se hevonenkin potkii. No ei kai tuo nyt niin vakavaa ole. Ahasta. Unikeko olusella? Taitaa föön tuulet puhaltaa jostakin ihan väärästä suunnasta, kun on niin kiukkusta porukkaa liikkeellä. Elinakin oli kuin ampiainen. Vahingossa lipsautin. No hei, kai se nyt sukupuolesta on kiinni. Älä välitä. No jos unilääkkeeksi pieni. Mutta sitten menee pullo kiinni. Mitä jos kertoisit itse, mitä sulla on asiaa? Apuvoimia kyllä, mutta sulle ei ole tarjota muuta kuin kengänkuva persuksiin. Tuliko selväksi? Vai vielä auttaa kaveria, joka ryösti mut putipuhtaaksi? Ja sen Ullalle tarkoitetun kihlan sormusenkin menit vielä panttaamaan, että semmoista kaveria pitää auttaa. Ja nyt sä sitten kuvittelet, että kaikki on unohdettu ja anteeksi annettu, noin vaan. Ja Tanjanko olisi pitänyt sitten opettaa sulle, että homma kannattaa aloittaa siitä, että pyytää ensin anteeksi. Kun mä voisin edes ton verran luottaa sinuun, mutta kun en voi. Tismalleen! Jos herra ei aio ostaa mitään, niin tossa on ovi. Tämä kauppa on tarkoitettu vain maksaville asiakkaille. Järkevä ajatus. Että yksin aiot pyörittää kauppaa. Kyllä sä oot aikamoinen jäärämää. No johan mä sanon, että eihän se sitten olisi mikään yllätys. Mulla ei ole tämän kanssa mitään tekemistä. No kohta näet, kohta näet. Ari, nyt lopeta! Päästä irti se! Ari! Mene itses! Tuomolla oli mun lupa! Sukaiset puuhailee niin innokkaan, että vähän palsamia haavoilla. Että edes jossakin yrityksessä meikäläinen onnistuu. Muuten kyllä, mutta kun mä lupasin sille isännöitselle keilailuilla. Joo, sitä sai meikäläinen kokea nämä julkisuuden kirot oikein kantapään kautta. Niin kuin mä arvelinkin. Nyt mä voin paremmin pitää silmällä ja vahtia sitä. Nytkin. Siellä se pikku kaveri kuule nukkua tohottaa. Parhaansa täytyy yrittää. Ihailijat käy kimppuun. Oikeastaan mä oon helpottunut. Kappas. Hävitin sinne varastoon. No jonnekin ne tavarat piti silloin nopeasti saada ja tää tuntui parhaalta ratkaisulta. Olisiko toissa vuonna? Minähän en antiikkia kaatopaikalle vie. Katos nyt tätäkin kaunotarta. Näillekin löytyy keräilijöitä. Noista sarjakuvalehdistä on kans kova kysyntä. Ei. Parempi vaan kun päätyvät sun hellään huomaasti. Nää tavarat saa vihdoinkin kodin. Siellä ovat joutuneet pölyyntymään pimeässä kellarissa. Ulla näistä aina motkotti. Sen takia ei voinut kotiin viedä. Tänä on mehumaija. Kappas likkaa kun tunnistit. Joltain asiakkaalta aikanaan mulle jäänyt. Niin, totta puhuen, kyllä mä ajattelin kokeilla, että voisiko täällä vielä keittää. Nimittäin mustaherukkamehua. Ota tänne peremmälle vaan, kyllä tänne mahtuu.
Saadaan vähän uutta ilvettä tähänkin huusholliin, kohta täällä edellään kuule kuin kartanossa. Kiitos kun muistutit mua. Arvotaan vaarosta, älä hullu jos puhuu. Mistä? Olohuoneessa. No hyvä on. Mä kannan ne sitten omaan makuuhuoneeseeni. Jäähän tuon omaan kotiin ihan mitä mä haluan. Hienolta näyttää. Entäs tää pomos? Pitääkö se sua tarkastikin silmällä? Hieno homma. Ei kiitos, mutta yhden palveluksen mä sulta pyytäisin. No eihän sitä kukaan tuota takahuoneesta huomais. Saisit sinäkin osas. Elina! Kari! Reitti selvä. Jaksat sä? Mennään tuonne keittiöön. Mulla on siitä vähän huonoja kokemuksia. Ja oikein valmistettuna se on täysin hajutonta toimintaa. Elina ei saa minkäänlaista vihiä mun pikkuharrastustoiminnastani. Omassa kodissani mä saan tehdä ihan mitä mua huvittaa. Eihän tosta kapinesta mitään haittaa mun huoneessa olisi. Pelkä viaton harrastushan se on. Kyllä mä osaan varani pitää. Sitä paitsi munhan tämä asunto on. Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa äidiltäs. Minä olen herra talossani ja sille siistiä. Ei Elina voi määräillä, mitä mä omassa kodissani keittelen. No sä ootkin fiksu tyttö. Jotakin nulkkia. Nyt pannu sisään. Jäin sitten kiinni tai ei. Mitäs sanot? Ei. Hyvin tiivistettynä siitä ei tule minkäänlaista hajua ja samalla tulee hyvät tisleet. Joo, kärsivällisyys näissä puuhissa on tärkeää. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Mutta mitäs mä nyt tämmöstä selitän sulle alaikäiselle? Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin, jos vaikka kapinoitkin. No niinpä niin, ukin röllityttö. Ehkäpä. Pidetään tää pannuhomma kuitenkin meidän kahden välisenä salaisuutena, joo. Paketti hiivaa, sokeria 5 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Luritetaan litku pulloon, pullo pankolle ja hyvää tulloa. Perhana, no voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tuolla tavalla ihmisiä säikyttelemässä. Mä sanon, että tärkeintä tässä on tää puuhailu, eikä sunkaan se lopputulos. Paraskin puhumaan! Saanko huomauttaa, että kaikki asutte täällä minun asunnossani? Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. Mäkätät, komentelet, määräilet! Ha ha ha! Ettes yhtään häpeä! Saanko huomauttaa, jonka sinä omistat ja jossa Tuomo asuu? Terve menoa! Tämä pannu muutti tänne jäädäkseen. Ha, varmaa uskalaisi siitä onkin. Ei kai sua pelota! Hei, en mä oo tilannut. Kaveri tarjos paukku. No totta helvetissä mä jonkun ilmasiksi saan. Älä hulluja. No ei ne tämmösistä vanhoista ukoista väliä. Meidän malja. Ismo, lopeta! Mitä toi nyt on? Mitä se kaveri sanoi sulle? Koita nyt rauhoittua! Rauhoittukaa nyt kumpikin! Mistä sinä haluaisit valittaa? Eikä se taida oikein ymmärtää sun hienovaraisia vihjeitä asiasta. Niin sen hippiäisen. Anna tulla. Mun piti sitten jäädä kuuntelemaan koko hänen elämäntarinansa. Älä ota sitä! No ota se kun kerran koskit, mutta muihin et koske. No sen kun syöt sitä sitten. Mutta muutenkin saat tommoset ajatukset jättää kuule mielestäsi. No pälä. Käy nyt tuonne omaan huoneeseesi ihan oikein pötköttämään. Nostat vaikka jalat seinälle, niinhän se ullakin aina teki. Ei, semmonenhan tapahtuu vaan kerran elämässä. Ei pontikkaa, kun ihan tämmöset normaalit keittiökeitokset. Mahtaako tuo nyt olla kovin hyvä ajatus? Sehän rakastaa sua, senkin pässii. Se taitaa olla sulle jostain mustasukkainen. Et sä aamiaista halua? Mun ymmärtääkseni sille ei ollut mitään selitettävää. Tanihan rakastaa sua, jos et oo sattunut huomaamaan. Vaikka en kyllä enää tiedä, että minkä takia. No turha sun on sinä irvistellä ja virnistellä. Sinuna en paljon laski sen varaa. Naiset ensi. Niin minäkin. No etkö sinä oot sen 1000 kertaa päättänyt pysytellä erossa niistä? Ei pidä provosoitua, varsinkin kun kaiken takana tuntuu jälleen kerran olevan nainen. Irma. Eikö se riitä, että sä itse tiedät olevas mies siinä, missä joku toinenkin? Siis mitä? Telkkari, videot, taulu, ne ainakin on viety. Voitko kuvitella? Ne on vienyt kahvin keittimenkin. Kasku ei sähköhammasarja kelvannu. No kyllä on röyhkeetä. Mä etsin sun rakkaat muistot vaikka kivenkolosta. Et voi olla tosissas. No ettekö te mitään sormenjälkiä tai DNA-juttuja ota? Missä ne niitä tavaroita oikein myy? Netissä. Halkeema, joka tuli silloin, kun Kari ja Oona pelasi jääkiekkoa täällä olohuoneessa. Ulla, sä oot mestari etsivä. Nyt olisi parempi antaa asian vaan olla. Me ollaan pääsemässä niiden jäljille. Jokos arvaat, kuka siellä vastasi? Meidän telkkari on hävinnyt, siitä on myynti-ilmoitus netissä ja siinä ilmoituksessa olevaan numeroon vastaat sinä.
Miten muuten toi rasiakaan olisi tänne löytynyt? Miten helkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Ui saakeli tätä elämää! Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Niin on, ja ottanut lisää velkaa! Ja sitä paitsi vielä varastaaksi, Ismo! Vastaa mulle yhteen asiaan rehellisesti. Kävelsit sä sen kihlasormuksen, jonka mä ostin Ullalle. Sen, mikä oli kateessa, mikä löytyi sitten tosta pöydältä lehden välistä. Ole hyvä ja poistu. Pakkaa tavaras heti! Saatiin valitettavasti. Mun paras ystäväni oli tyhjentänyt mun kotini. Siis sun entinen heilas. Yritti myydä tavaroita pimeillä markkinoilla, mutta ei ehtinyt. Tuskin Ismoa mikään terapiaryhmät enää auttaa. Vankilaan se joutais. Jatkat vaan valitsemallas uralla, varkaana ja petturina. Sä tietäsit vaan, kuinka monta kertaa sitä on yritetty auttaa. Eiköhän tuommoinen pelimies aina jotain keksi. Kuules nyt, arkkitehti. Sä varmaan haluat tehdä niiden lapsetkin ihan itse, että ne olis tarpeeksi hienoja. Perkele, mä en antais tollasen ukon edes kusettaa koiraanikaan. Se koira tulis luonnevikasena takaisin. Älä selitä siinä. Nythän se poika kuule myrkyllykkäs. Ryyppää firman piikkiin. Minä olen sulle sen 7 kertaa sanonut. Sun olisi paras uskoa nyt, että sen pojan hommista ei tuu kuin sanomista. No, mihin sun kaverit hävis? Joko ne sai tarpeeksi ilmasta kaljaa? Kapteeni Kuula, lemmenlaiva valmiina lähtöön. Pihisen näistä tulee kuule kaikkien aikojen sämpylät. No älä sinä siinä, tule itse leipomaan. Ha! Minä olen tässä perheessä vanhin ja minä määrään täällä. Sitä paitsi minulla on ilmoitusasia. Mitä? Pysähdytään. Joo, olisi kiva tietää, mistä mua syytetään. Juu, minä se olen. Tunnustan, en tiedä kannattaako. Mitä sun pulveria niin? Mä annostelen sitä tommosiin pikkupusseihin, ettei tarvii kantaa semmoista isoa tukkupakkausta mukana. Mua epäillään huumeiden hallussapidosta ja välittämisestä. No sen annospussin, jonka sä olit ilmeisesti laittanut sinne niiden mattojen mukana. Minä otin uuden pussin ja käytin sen sun laittaman vanhan pussin. Se vaahtos muuten helvetin huonosti. Miksi? Mähän on tavallinen kaduntallaaja. Missäs maailmassa sinä olit? Tässä olisi tämmönen tyyny. Vai onko se liian littana sulle? No ota se nyt vaan, kun se siinä kerran on. Ai, oottehan te auki. Mä kävin tässä tunti sitten, niin ovi oli kiinni. No mitä? Pitäisikö tässä selkään taputella, kun sä vahingoitat rakkaimpias? No miten se sitten nyrkki vaan heiluu? Kalle ja Miiakin mukiloit mennen tullen. Mä tosiaan luulin, että sä olisit oppinut virheistäsi, mutta ei. Tule poika, sinäkin ottaa vähän hiukopalaa, niin jaksat tehdä töitä. Hätäänty tai ei. Korvilleen sietä saada koko kloppi. Mitä, oot sä juovuksessa keskellä työpäivää? Minkä takia? Mene nyt suihkuun tai tee jotain, selvitä pääs. Eihän tommosesta mitään tule. Kertakäyttövehkeitä nämä nykyajan porat, toista oli ennen kuin miehet oli rautaa ja työkalut oli jotain vielä kovempaa ainetta. Seppo tässä taas, hei. Varmaan joku väärinkäsitys. Rikos, mikä rikos? Myönnä sitten sekin, että pilasit Roomeon elämän. Usko jo, ei on nälkä. Susta on riesaa aina vaan. Ilman sinua minä en olisi edes tavannut koko Helenaa. Minä en lainsuojattoman apua tarvitse. Ja ne vaalikampanjan lahjoitukset, ne oli osana tätä samaa kostosuunnitelmaa. Ei mulla mitään syytä lähteä täältä. Sulla sen sijaan on. Ja aiheutit vakavan vaaratilanteen. Sun rakkautes aitoudella ei ole enää minkään valtakunnan merkitystä. Ennen kuin mä ehdin soittaa poliisit. Miten tää elämä on tämmöstä tervassa tarpomista? Sä oot pilannut ensin Nooran, sitten Roomeo ja nyt vielä minunkin elämäni. Sä sait mut tekemään itsestäni pellen, hempelin ympäriinsä rikollisen naisen kanssa. Seppo Taalasmaa. Yritä jossain muualla. Tänne sulla ei ole mitään asiaa. Pö! Varastelu, juu, on se työtä, juu. Meidän velvollisuus on taata, että se ei pääse sisälle taloon. Muutenhan taloyhtiöltä vohkitaan kaikki pesukoneet ja kuntoiluvälineet. Meidän täytyy ilmoittaa tästä koko talon väelle. Varkaan hiiviskely kotinurkilla on vakava asia. Mä teen kaikkeni, että roskasakki ei pesiydy meidän rappuun. Höpö, höpö! Pysähdy, pentele! Pinnäit niitä lait! Mitä helvettiä, kuka on laittanut huumeita mun kellarikomeroon? Ihan saatas, vaan ei täällä kaivata! Rahantuloa ei voi estää! Mitä helkkaria sä täällä luuhaat? Otka nyt tyytyväinen, kun toinen kuolee vessanpöntölle yksin ja unohdettu. Ihan kuin Elvis! Kas niin.
otamme tästä. Sä et kyllä vaikuta oikein innokkaalta kylpylälähtijältä. Ja ties vaikka sais, kato, parikymmentä vuotta iästä pois. Kuvitteles nyt, mullakin olisi tukka päässä ja sulla olisi vähän pienempi pallo tossa mahan kohdalla. Jos se on rahasta kiinni, niin kyllä mä oon kyllä ymmärtänyt, että kun Tanja on kyseessä, niin vain taivas on rajana. On siinä turpeella hinta. Oh, ja sit sä voit laulaa siinä liukuessa, että antaa mennä kunnon alamäki taas. No vitsi. Kato, liukumäki, se on alamäki. Antaa olla. Ilonpilaaja.